Kisu, onneksi olkoon. Eniten Emma-ehdokkuuksia. 6 kappaletta tuli. Miltä tuntuu? Tosi hyvältä. Et kyllä ne aina lämmittää mieltä, ehdokkuudet. Mikä olisi hienoin voittaa tänä vuonna? No varmaan ne kaikki. Mutta mä vähän epäilen, että siellä on niin hienoja artisteja mukaan nyt ehdolla, jotka on kyllä räjäyttänyt potin tänä vuonna. Et just Tuisku Antti ja Sanni ja JVG, niin vähän vaikeet ehkä vastuksia, mutta mut kyllä mä aina olen onnellinen, että omaa työ noteerataan. Ketä pidät pahimpana kilpailijana, jos noista on yksi pakko valita? No kai se on se Tuisku Antti pahin. Se on treenannut niin monta vuotta, tiedätkö, että se on kuitenkin aloittanut 12 vuotta sitten. Et se on niinku, mut se on myös musta niin niinku oikein Antin kohdalla, että mä toivon, että hän saa kaiken, mitä nyt siellä on tarjolla. Et mä oon tosi onnellinen hänen puolestaan. Sä olit kans jonkun 12 vuotta tauolla tosta, ainakin se tuntui tosi pitkältä ajalta. Tuli perheellisäästö ja kaikkea. Miten sä vietit sun tauon? No kyllä varmaan nyt toistellut tätä samaa mantraa, mutta elin tosi semmoista normaalia arkea, suomalaista arkea. Aika sellainen, ehkä joku voisi sanoa, että tosi tylsällä tavalla, mutta mulle se oli kauhean niinku tarpeellinen ja sellainen juurtuminen. Aika silleen hissukseen ja tällä tavalla, mutta kyllä mä siis matkustelin myös ja tuommoista, että ei nyt ihan tylsääkään. Tämä sun Polaris-albumi on aika synkkä verrattuna noihin muihin. Olitko sä jotenkin niinku hirveän synkällä mielellä tämän 12 vuotta? No en mä niinku synkälläkään mielellä. Mä ehkä jotenkin palasin vaan sellaisiin, kun se on just se Polaris on se rehellisyys ja totuus. Palasin semmoisiin omiin niinku lähteelle, tavallaan sille omalle lähteelle ja mikä mulle merkkaa tosi paljon ja mistä mä haluaisin laulaa ja kertoa ihmisille ja miten ehkä myös, mä ajattelin tosi paljon myös niitä mun kuulijoita, jotka kuuntelee niitä kappaleita, että mistä ne ehkä haluaisi kuulla kerrottavan, että tavallaan semmoista tiettyä syvällisyyttä myös musiikissa on musta tosi tärkeetä niin kuin alleviivata, koska me ihmiset ollaan myös tosi syvällisiä, ei vain niin kuin bailata meneet. Et ehkä se voi olla myös, se voi kuulostaa myös tässä ajassa aika synkältä levyltä, että nyt on aika paljon niin kuin hyvällä tavalla sellaista kevyttä poppia, niin se voi olla, että senkin takia se kuulostaa ehkä vähän syvällä, niin kuin tavallaan negatiivisemmalta jopa. Mut hyvällä tavalla onnistuit siinä kyllä. Mikä on sun mielestä viime vuoden paras biisi? No ihan eka tulee mieleen toi Sannin se 2080 ja sitten toi... Kyllä Antti Tuiskun Peto on irti, jotenkin aloitti semmoisen tietynlaisen systeemin, tai tavallaan tietynlaisen trendin jopa ehkä, että jengi uskaisi yhtäkkiä niinku räjäytellä enemmän tuolla biisin tekijät. Kyllä mä ehkä sitten sillälaisen Antin biisin valitsisin. Mikä oli paras keikka viime vuonna sun omista ja sitten jonkun muun, jonka näit? Viime vuoden paras keikka. Mun täytyy myöntää, että mä en käynyt kauhean monella keikalla viime vuonna. Mut mä kävin itse asiassa katsoa Nine Inch Nailsia tuolla Hartwall-areenaa, niin se oli musta makeasti niinku toteutettu. Aika sellainen yksinkertainen, mut kuitenkin sille, että se jäi mieleen tosi hyvin, että miten se oli tehty. Ja omista keikoista mulla kyllä jäi valitettavasti noi Tavastiat kyllä. Että jotenkin, se on varmaan senkin takia, että siellä oli niin paljon tuttuja ja kavereita, joiden kanssa olisit kiva niinku heittää vähän läppääkin sen keikon jälkeen tolleen, ja ne meni hyvin. Se oli kyllä kova, olin itsekin paikalla. Okay. Nyt tuolla ulkona on tolleen niin kuin aivan törkeän kylmä, niin ootko sä talviurheiluihmisiä? No en mä hirveästi ole, että mä ostin itse semmoisen hiihtopuvun tavallaan, mutta sen takia, että pystyis käydä juoksemassa. Mutta pulkkamäki on ihan jees, ja välillä on käynyt luisteleekin vähän sen, mutta... En mä nyt hirveästi kyllä oo suoraan sanoen urheilu mitään. Et sillä lailla mä oon nyt ollut laiskat pari viime vuotta. Mitä kisun vuosi 2016 tuo tullessaan? Keikkoja varmasti, mutta onko se jotain muuta? 2016 tuo keikkoja ja kyllä mä toivon, että mä pääsisin vähän jotain uutta materiaalikin mohittaa. Et mulla on koko ajan semmonen toinen kaista tavallaan tässä vierellä. Et mä mietin, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Et pitäis... Mun mielestä niin kuin just tällä hetkellä on just toi Antin esimerkki, jotenkin tommonen tosi suuri rohkeus siinä, että näin tää pitää tehdä, täältä musta tuntuu, niin se on sellainen, mitä mun pitäisi niin kuin kuunnella nyt ja niin kuin tavallaan
vähän miettiä, että mitä nyt seuraava levy esimerkiksi pitäisi sisällään. Sä et saa vastata tähän, mutta mä yritän nähdä sen sun katseesta. Oot sä mukana tässä vain elämässä? Onks hyvä vastaus? No ihan. Mun silmät. Se on mun vastaus. Eli nähdään siellä. Lähetä vielä terveisiä sun faneille. Onks fanit siellä kamerassa? No. Mä haluan sanoa kiitos tosi paljon ja toivottavasti me nähdään keikoilla nyt ensi tulevana vuonna ja monia vuosia sen jälkeenkin vielä. Onnea sulle kaalaa ja hyvää pulkkamäkeä ja peto irti ja kiitos. Kiitos.